Tervetuloa ottelujälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Toni Nerby päätti juuri äsken HJK:n 2-0 voittoon. Toni Koskela, tosiaan 2-0 voitto teille. Lyhyet kommentit ottelusta. Joo, oikeastaan sitä toka jakso ekaa 5 minuuttia lukuun ottaa, kun mielestäni oltiin erittäin hyviä. Et ensimmäinen jakso jopa niin kuin, ei monta kertaa meidän puolen kenttää käyty. Et oltiin erittäin hyvä puolustusvalmius ja miten me voitettiin pallot takaisin. Ja jos jotain, niin vähän kärsimättömiä olimme sen meidän hyökkäämisen kanssa. Vähän liikaa keskityksiä ja vähän liian aikaisin, että vastustalla on paljon pelaajia boksissa, niin sitä kannattaa aika vähän liikuttaa, mutta niin kuin kaiken kaikkiaan on mielestäni erinomainen esitys. Iksu Paatilainen, samankaltainen kysymys, omat mietteet ottelusta näin? No, tietysti tosi pettynyt meidän esitykseen tänään. Ensimmäisellä jaksolla me ei pelattu ollenkaan. Ja pallo poltti, syötöt meni vastustajalle koko ajan, ei saatu palloa haltuun. Se oli suuri pettymys. Ja silloin kun pelistä tulee, sitten kun antaa pallo niin helposti vastustajalle, niin hyökkäys aaltoja omaan maaliin kohti. No, me klaarattiin ne pelitilanteet hyvin. Ei HJK:lla ensimmäisellä jaksolla ollut juurikaan maalintekotilannetta, mutta sitten kulmasta sai maali ja siinä pari pelaajaa ei tehnyt tehtävänsä ja HJK rankas. Toka jakso oli parempi meidän pallollisella pelaamisena, mutta ja se mahdollisuus tasoittaa peli heti toka jakson alussa, niin ne yksinkertaisesti ne mahdollisuudet pitää käyttää. Ja me ei käytetty ja hävittiin peli. Kiitos. Medialla tässä kohti kysyttävän